Valo ja pimeys ovat muutakin kuin mitä havaitsemme silmillämme. Ajatuksemme kulkevat hiljaisuudessa, yön pimeinä tunteina eri polkuja kuin päivän paisteessa. Valon ja varjon, äänen ja hiljaisuuden asteikot ovat äärettömät. Samoin voivat myös mielemme vaellukset kulkea yön mustista syövereistä valkeuden ja ilon maisemiin. Näin kauniisti kirjoittaa Kirkko Soikoon -festivaalin taiteellinen johtaja Jukka Ahokas, kun alkamassa on festivaalin 20. juhlavuosi. Tämänvuotinen tilausteos tulee säveltäjä Eero Hämeenniemeltä, Lux et Tenebre, Valo ja pimeys. Ja Tenebre-teema kuuluu myös pääsiäisviikolle. Esitysten ydinryhmä on Sibelius Akatemian barokkiorkesteri, konseptimestarinaan Minna Kangas. Kuulemme muun muassa Johann Sebastian Bachin kaksi brandenburgilaista konserttoa, numerot 4 ja 5. Väliaikahaastattelujen jälkeen kuullaan Eero Hämeenniemen Lux et Tenebre kantaesityksenä, ja siinä kuorona on yksi maamme valiokuoroista, Key Ensemble Turusta. Hämeenniemen teoksen solisteina ovat mezzosoprano Erika Back ja baritoni Jaakko Kortekangas. Johtajana on Teemu Honkanen. Tässä juhlakonsertissa Helsingin tuomiokirkko on upeasti valaistu. Valot on suunnitellut teatterikorkeakoulun opiskelija Otso Vartiainen, jonka työstä kuulemme myös väliaikahaastattelussa. Johann Sebastian Bachin brandenburgilaisista konsertoista kuullaan ensin numero 5, ja siinä soittavat traversohuilua Salli Vilkanen, viulua Minna Kangas, cembaloa Lauri Honkavirta, viulua Anna Pohjola, alttoviulua Terhi Lehtiniemi, selloa Pieta Mattila ja bassoa Carmen Torano. Konserton numero 5 osat ovat Allegro, Affettuoso ja Allegro. Mutta sitä ennen juhlakonsertin aluksi Heinrich Ignaz Franz Weberin Fanfaari kahdelle trumpetille. Helsingin tuomiokirkon pohjoislehterille ovat kiivenneet trumpetistit Zoltan Köver ja Jaakko Gummerus. Ja rumpua soittaa Petteri Kippo. Thank you.
Thank you.
Kirkko soikoon -festivaalin 20-vuotisjuhlakonsertin aloitti fanfaari kahdelle trumpetille, säveltäjänä Heinrich Ignaz Franz Bieber. Ja fanfaarin esittivät kauniisti valaistun Helsingin tuomiokirkon lehteriltä trumpetistit Zoltán Kövér ja Jaakko Gummerus, ja rytmiä löi Petteri Kippo. Sitten seurasi Johann Sebastian Bachin brandenburgilainen konsertto numero 5, D-duuri. Nämä brandenburgilaiset konsertot, joista kuullaan vielä tänään numero 4, olivat Brandenburgin maakreivin prinssi Christian Ludwigin tilausteoksia. Myöhemmässä historiassa Brandenburg todellakin muistetaan näistä Bachin taidokkaista teoksista, eikä suinkaan maakreivistään. Bach lähetti maakreiville 6 konserttoa, mutta ei saanut vastineeksi killinkiäkään eikä edes kiitoskirjettä. Konsertot toki jäivät elämään. Heinrich Ignaz Franz Bieber syntyi 1644 Schlesian alueella. Ja koska Bieberin varhaisista vaiheista on hyvin vähän tietoa, pyysin väliaikahaastattelussa konserttimestari Minna Kangasta kertomaan kaiken, mitä tietää Bieberistä. Bieber teki töitä Salzburgin arkkipiispan hovissa ja eteni urallaan